24 MX, MX-liigan 7. osakilpailu ajetaan tänä viikonloppuna Imatralla. Ollaan täällä Kurkvuoren motocross-radalla, eli kyseessä on tosiaankin sitten jo kauden toiseksi viimeinen osakilpailu, eli Imatran jälkeen on vuorossa enää syyskuussa ajettava Vantaa moottorikerhon kilpailu. Imatralla tosiaan ollaan, ja täällä on tänä vuonna vedetty jo Crossi SM-sarjan avausosakilpailu, eli tuossa 2-3 kuukautta sitten vedettiin SM-crossia ja nyt ollaan MX-liigan parissa. Rata on tismalleen sama kuin silloinkin, noin niin kuin pääpiirteissä muodoltaan. Rata on myöskin sama kuin viime vuoden MX-liiga-osakilpailussa. Ja täällähän on hiekkapohja, varsin luonnonmukainen rata, eli löytyy tuollaista ylämäkeä, alamäkeä. Tässä radan alkupäässä niin on varsin jyrkätkin. Jyrkkäkin ylämäki ja sitten taas kun tullaan tuolta niin sanotusti takaosalta tänne varikon puoleiselle puolelle, niin on varsin jyrkkä alamäki. Koko rata on kauttaaltaan oikeastaan hiekkaa. Täällä varikon puoleisessa päädyssä voidaan puhua jo pehmeästä hiekasta. Sitten taas tuolla toisella puolella, niin siellä on paikotellen pikkasen kovempaakin. Täällä on tämmöiseen tämänvuotiseen tyypilliseen suomalaiseen kesään sopivasti niin satanut vettä oikein ankarasti, ilmeisesti ainakin tuossa torstaina satoi paljon. Nyt perjantaina on vaan tihuttanut pari kertaa. Radalla ei ole mitään vesilätäköitä, eli tosi hyvin mennyt tuon veden. Silti vaikuttaa, että tuo pohja on kostea. Pintakin vaikuttaa aika kostelta, eli itse asiassa voi olla, että nuo sateet on tehnyt niinku todella hyvää tuon radalle. Vaikuttaa niinku kosteiden puolesta todella hyvältä. Voi jopa olla, että tässä tietysti se, että jos nyt kuivakeli jatkuu tai aurinko paistaa ja on ehkä jopa tuulistakin, niin toi radan pinta saattaa jopa ruveta pölyttää, että sitten vaaditaankin jo kastelua. Kiersin ton radan Bike Worldista käytössä olevalla Honda Mönkijällä, eli tälläkään kertaa en ottanut crossipyörällä tuntumaan rataa, mutta hyvin tuossa pystyt tsekkaamaan, että missä kunnossa rata on. Ja sehän nyt on aika tälleen tyypilliseen tapaan täällä Imatralla, niin rata on viimeisen päälle kunnossa, eli lanattu tosi hyvin. Jonkun verran ehkä joku, jos oikein haluaa katsella, niin joku tuommoinen aurausjälki ehkä näkyy siellä täällä. Muutamat hyppyrin nousut, saman noin kaikki patit, mitä täällä on pari patti suoraan, niin lähdöt on aika loivia. Eli nyt on otettu selkeästi sellainen linja, jos loivat lähdöt ja eli ei pitäisi tulla mitään kauhean korkeita hyppyjä. Muutenhan tämä rata sinänsä haastava, että periaatteessa täällä voisi tulla nopeitakin suorituksia tai voisi olla nopeita kohtia, mutta sitten kuitenkin se, että toi kuluu semmoiselle patille ja mitä ainakin viime vuonna, kun itsekin ajoin täällä, niin tuonne takaosille muutamiin paikkoihin tuli jonkun verran reikiäkin. Mutta tuossa kun juttelin kuskien kanssa ja mikä omat muistikuvat on, niin kyllä rata saa kehuja, eli tämä luonnonmukaisuus, mäet, pehmeä hiekka, hyppyreiden muotoilut, kaikki noi pattisuoratkin, niin eipä juuri ainakaan ole valituksia vielä tullut vastaan, että vaikuttaa tosi hyvältä. Ja ennakoiden voidaan ajatella, että tänne tulee hiekkapattia, sitten tulee selkeitä hiekkavalleja, varsinkin tähän tosiaan tänne tai varikon puoleiseen osuuteen. MX65-luokka. Ei aja ihan koko rataa, mutta melkein, eli tuo starttimutka on vasemmalle, niin 65 ajaa siitä sitten suoraan tuonne ylämäkeen, kun muut luokat kääntyy oikealle ja tekee siitä noin pari mutkaa ja käy tuossa mäen päällä. Se on järjestäjän ihan selkeä valinta, että toi niin pehmeä toi alkuosuus ja vielä noustaa ylämäkeen, niin vähän halutaan varmistaa, että 65 pääsee helpommin koko radan ympäri, mutta tuolta takaosalta ei ainakaan näillä näkymiä oikaista mitään, eli ainut oikaisu tosiaan tässä alussa. Ja starttihan täällä on, ei ehkä ihan täysin tasapuolinen, mutta aika mallikas silleen, että paljon hyviä lähtöpaikkoja, lähtö suoraan leveä. Oikeasta reunasta on tietysti on pisin matka, mutta viime vuodenkin kisan perusteella, niin jos rohkeutta riittää ja pyöräs kulkuu, niin tuossa voi ottaa myöskin startin silleen, että ei yritäkään ihan sisäkurvia, vaan vetääkin vähän joko keskelle kurvia tai jopa vähän ulomas ja sieltä sitten taas koittaa vetää sitä tuohon seuraavaan oikealla kääntyvään tiukkaan kurviin, niin siihen sisään muiden eteen. Nyt ruvetaan olemaan tosiaan, kun kausi on päättymässä, niin täällä on muutamassa luokassa
mahdollisuudet jo mestaruuksien varmistamiseen. Eli siellä on ainakin MX65-luokassa Sampo Rainiolla mahdollisuus. Toki Varjosen Miro on nyt ajanut sen verran hyvin tuossa luokassa ja kakkossia Rainion perässä, että voi olla, että Rainio ei vielä pysty sitä eromatkaa ihan tarpeeksi isoksi kasvattaa, jos edellisten kisojen meininki jatkuu. Naisissa Hanna Mertsalmi on todella lähellä mestaruutta, itse asiassa kaikista luokista lähimpänä, eli siellä muistaakseni on Mertsalmi johtaa 73 pisteellä toisena olevaa Riia Virtaseen nähden, eli siinä nyt, no, kaikki on tietenkin mahdollista, kun 100 pistettä on vielä jaossa, mutta aika lähellä on Mertsalmen mestaruus. MXB-luokassa Miika Latvala jätti edellisen Raahenkisan väliin, oli isoäidin syntymäpäivän juhlilla, niin ei päässyt kartoittamaan pistetiliä ja mahdollisesti jatkamaan voittokulkuaan. Mutta Latvalallakin on mahdollisuus varmistaa mestaruus. Lauantai-luokista MXCC:ssä ja MXCP:ssä puolestaan on tosi tiukkaa, jos oikein muistan, niin siinä on kummassakin luokassa kärki kaksikoero taitaa olla 2 pistettä ja olisikohan tullut CC:ssä, kun ei kolmaskaan kaveri ole kovin kaukana eikä CP:ssäkään. Ja sitten sunnuntailuokissa niin naisten ja B-luokan tosiaan mahdollisesti mestarit nähdään jo täällä, mutta piikkiluokas Karl Robert Reinike ei ainakaan vielä, no joo, mahdollisuus on ottaa mestaruus, mutta vielä se ei ole niin todennäköistä kuin noissa kahdessa muussa luokassa. Lauantainahan täällä ajetaan sitten ekstrana ATV:n SM ja Suomen kuposakilpailu, eli saadaan vähän nelipyörästen vauhtia radalle, ja ainakin mitä Iisalmin kisaa kun katteli, niin makeen näköistä meininki sielläkin, ja eiköhän täälläkin saada kovat ja näyttävät kisat aikaan. Sunnuntai ekstra luokkaa on harraste, eli MXH, missä on sitten tosiaan tämän vuoden uusi luokka kyseessä, ja siellä noin niin sanotusti aloittelevat crossikuskit pääsee myöskin kisaamisen makuun. Alkuperäisessä aikataulussa naiset ja harrastaja ei ole samassa ryhmässä, mutta torstai tapahtuneiden muutosten ja sääntövarmistusten ja muiden tämmöisten seikkojen kautta, niin nyt on päätetty, että naiset ja harrastaja ajaa omissa ryhmissään. Joten ei muuta kuin kohti 24MX-MX-liigan toiseksi viimeistä osakilpailua muutamien junnukommenttien kautta. Täältä otettiin 4 junnukuskia palkintokorokkeen luota. Otetaan tähän pikainen esittely, eli kertokas jokainen nimi ja missä luokassa ajatte kisaa. Nimi on Pauli Hyöppönä ja CC. Ville Sadevits CC. Viljo Hälvä ja CC. Jussi Olli CC. Ja tässä kaikki paitsi täällä reunimaisena ilmeisesti oleva, niin lähdette vetää kisaa, että sulla on ollut ainakin jotain loukkaantumista, mutta ei mitään. Kyselläisi jatkat siitä, hei, vuorotelle vähän, minkälaiset fiilikset, miltä toi rata näyttää? No ihan hyvät fiilikset, rata niin ihan hyvässä kunnossa. Mites tuttu paikka tää sulle? No, tutuin paikka, missä on ollut. Eli onko tää kotirata? On. Mikäs täällä on semmonen ratkaiseva paikka sitten, että mistä tehdään eniten ohituksia? No, lähössä. Entäs sitten sen jälkeen eräaikana? No, jossain varmaan tuossa ennen pöytää, mikä on tuolla ylhäällä ja sitten tää, missä on portat, niin niissä paikoissa varmaan. Ja miten sun kisa tulee menemään, mikä on päivän päätteeksi sijoitus? No en minä osaa tarkalleen sanoa, johonkin 20-15 parhaan joukkoon. Jäädä kattele, kiitos. Ja sitten tästä seuraavaa, miltä rata näyttää, ainakin on lanattu. Juu, no rata näyttää ihan hyvältä. Mutta hyppyreiden nokat on silleen, nyt ne ei ole heittäviä. No, ne ei ole kauhean heittäviä ja no niin. No ei se mitään, jos ne ei ole heittäviä, ne ei ole heittäviä, mutta missä kunnostaa yleensä, tai sullekin kotirata, niin missä kunnostaa yleensä, kun treenejä vedetään? Aika patilla ja joskus se on hyvässä kunnossa, kun tämä lanataan joka toinen viikko, niin silloin se on ihan hyvässä kunnossa, jos käy silloin ajan, mutta ei ole tullut koskaan käytyä silloin, kun se on lanattu. No mites toi kisa tulee menemään? En tiedä, ihan hyvin vissiin.
Sä oot ainakin jossain starteissa kunnostautunut, onko se täälläkin sitten, että pari holesottia ja ainakin viiden kärkeen pitää vetää? Joo. Ja ohitukset sitten tulee siinä pattisuorassa. Selvä, jäädään kattele. Ja mites täällä? Miltäs toi rata vaikuttaa? No, hyvältä ja sit se on lanattu hyvin ja tasaiset hyppyrit ja nokaat. Ja... Onko se mielestä hyvä, että rata lanataan niinku tämmöiseksi ihan tasaiseksi ennen kisoja? No on se ihan hyvä. Vai olisiko se parempi, että siellä olisi jotkut linjat jo valmiina? No olisi se jossain, mutta kyllä ihan hyvä, että olisi ne linjat. Missä kuntoilta rata yleensä menee? Tämä on pääasiassa pehmeät hiekkaa, tuolla on vähän kovempaa paikkaa jossain. Et tuleeko sitä niinku pattiseksi vai reikäiseksi vai pysyykö sitä koko päivän vaan tasaisena? No semmoiset jotkut savikohat menee reikään ja sitten pattiseksi ja uraaseksi. Ai niin joo, meni sanoa, että kiitoksia joo, mutta mikä sun sijoitustavoitteet on? No ehkä siihen 15 kärkeen. Jäädään kattelemaan. Ja miten sulla sitten? Oliko se niin, että valitettavasti et nyt pääsekään ajamaan sitten kotiradalla? No, kyllä se vähän harmittaa, kun meni vajaa 2 kuukautta sitten tämä solisluu poikki tässä, niin ei pääse kotikisoihin. No, mutta mitäs muuta? Onko vielä tänä vuonna mahdollisuuksia päästä johonkin kisaan? No, ehkä kauden viimeisiin. Eli täytyy solisluuta paranella kunnolla. Ja oliko se niin, että sulla oli eka kausi menossa muutenkin kansallisia kisoja? Tosiaan loukkaantuminen nyt sotkenut sun kautta, mutta miten sitten edes onko sä päässyt treenaamaan muuten? No alkukesästä käytiin aika paljon ajamassa eri radoilla ja niin. Eli sitten tästä vaan suunnataan ensi kautta kohti, näin? Joo. Kiitos. Ja kiitos kaikki jätkät. Päästiin ilmoittautumisjonoon, täältäkin löytyy useampi junnukuski. Otetaan tähän alkuun, sanokaas. Etunimi, sukunimi ja kisaluokka. Valtteri Laakso, CP. Jaakko Kauppinen, MX65. Juhani Kauppinen, MX7. No niin, jätkät, hei, olette ehkä toivottavasti tutustunut jo hiukan rataan. Miltä se näyttää? Ihan hyvältä näyttää. Tykkäätkö hiekasta? Joo. Siis se on parempi kuin savi? On parempi. Mitäs muuten mieltä radasta? Mikä täällä on parasta? No, ne S-mutkat on aika kiva. Hyvä. Mikäs huominen sijoitustavoite? No, siinä 10 joukon lähellä. Hyvä, eiköhän ne sieltä irtoa. Kiitos. No niin, ja sulta, miltäs rata vaikuttaa? Hyvältä. Mikäs siinä on hyvää? No, muista kaikki kurvit on tosi hyviä. Mitäs sun huomiset sijoitustavoitteet? Mitkälaiset sijat eristä tulee? No, ei mulla ole sijoitustavoitteita oikein, kun tämä mun ensimmäinen kisa. Ai eka kisa. No jännittääkö? Joo. Onko sitä kuitenkin sulla tuttu rata? No, oltiin me täällä 1 tai 2 viikkoa sitten reenaamassa. Okei, ei muuta kuin tsemppiä, hei huomiseen, kiitos. Ja sitten sulta, miltä se rata vaikuttaa? No, ihan hyvä. Entä sun mielestä, mikä se on hyvää? Täällä on aika paljon ylämäkiä, alamäkiä, on vähän loivaa ja jyrkkää. Hyppyreitäkin on aika paljon pattisuoraan. Mikä on niinku paras paikka? Tykkään niistä S-kurveista ja sitten se ylämäkiporras on ihan kiva. Okei, eli sullekin mutkat maistuu, mutta hyvät, sieltä tuli jotain hyppyäkin. Mitäs sijoitustavoitteita? No, 8-5 kisa, että jos A-finaali 15 nippuu. Eiköhän sieltä irtoa, kiitos. Täältä löytyy lisää junnukuskeja lauantai-kisoihin menossa. Otetaan pieni esittely, eli etunimi, sukunimi ja mikä on kisaluokka? Christian Aatsinki, CB. Werneri Aaltonen, CB. No, verkkuhan onkin näissä haastatteluissa käynyt jatkuvasti, mutta otetaan täältä Christian, miltä se Imatra-rata vaikuttaa? Hyvä, se on niinku, mä tykkään siitä ja mä oon käynyt ajaa tämän muutaman kerran, niin se vaikutti hyvältä mulle. Mikä siinä on hyvää, että onko se toi, että on aika pehmeät paikotelle, tietty toi takaosa on pikkasen kovempi, vai onko nämä hyppyrit vai noin mäet vai mikä juttu? Muuten rataprofiili, mä tykkään vaan. Muistelen tuo Rovaniemellä ainakin johdit MXCP ja MXCA starttiakin hetken aikaa. Mites täällä tulee menemään? Samalla vai? Mitäs ne oman luokan sijoitukset? No 3 sakkiinko pääsee. Entäs ne voitot?
No niitä lähdetään hakemaan. Jäädä kattele. Ja verkku, mikä meininki? Hyvä. Mitäs toi rata, miltä vaikuttaa? No ihan hyvä, tää viime vuonna meni kisat kanssa aika hyvin, niin tänne vuonna samanlainen. Mites siellä 6-5 luokas viime vuonna meni? Oliks mä ekas erässä kaadun ja olin vaikka kuinka kauan kaksi kerrosta siinä muistajan jälkeen ja olin 16. Ja toisessa erässä mä sit otin hollet ja olin kakkonen. Eli kakkoserä hyvä. Mites täällä tulee MXCP vähän eri luokka, niin mitä sijoituksia lähtee? No 15 joukkoon, niin se on tavoite. Ai toi on taas tavoite, sä sanoit toden joskus aikaisemminkin, mutta mua muistaa, että sulla on yksi erävoittokin, niin kun, jos otetaan pelkästään CP-kuskit huomioon. Joo. Eikö sit nyt voi hakea toista? No, kyllä sitä haetaan sitten. Se on hyvä, että sä aina vaihdat kommentit. Kiitoksia. Kiitos. Mauno Nieminen, 24 MX Liigaana, toisiksi viimeinen osakilpailu edessä. Sä ajat MXCA-luokassa, eli et ole, ei ole sarjataulukkoja siinä luokassa, mutta milläs fiiliksillä lähdet kisamaan? Ihan hyvillä fiiliksillä. Minkälaisia sijoituksia sieltä on luvassa? No, molemmista edes tulee ykkös sieltä. Toi kuulostaa hyvältä. Täällä olit aikaisemmin SM-kauden avauksessa CA-luokas kakkonen. Kukas silloin veti voito? Ja onko sama kaveri vastassa lauantai? Kevin Ragnar veti silloin voiton, ei ole nyt tällä kertaa täällä vastassa. Eli onko se niinku harmi, ettei pääse nyt hakemaan remanssi? No joo. Sä et viime vuoden ollut MX-liigakisaa täällä, olit voittanut silloin jo CP-luokan mestaruuden. Mut nyt kävit kertelee rataa, miltä se näyttää? Rata näytti ihan hyvältä. Mikä siitä tekee hyvä? Hyppyrit ja muutenkin pehmeä rata, niin tosi hyvä. Miten sun mielestä toi, kun rata on lanattu ihan tasaiseksi, niin olisiko se pitänyt jättää pattiseksi urille? No on se ihan hyvä, että se on aluksi tasainen ja sitten tulee hyvät vallit. Ja... Mites tuttu rata tää sulle? No mä täällä muutaman kerran tänä vuonna käynyt ajaa, että on ihan tuttu. Ja tykkäätkö? Joo, tosi hyvä rata. Kiitos. Kiitos.